No moro hei kaikille. Tekasin tämmöisen videon GPS-häirinnästä, koska GPS-häirintään liittyvä uutisointi on nyt viime päivinä noussut ihan uusille leveleille ja välillä näyttää vähän silleen, että uutisoinnissa ei pysytä aina välttämättä ihan täysin asiassa. En mitenkään halua vähätellä ilmiön haitallisuutta, mutta jotkut käytetyt ilmaukset ei ole ehkä ihan linjassa todellisuuden kanssa. Sen takia näin lentäjän näkökulmasta pieni avaus siihen, että mitä GPS-häirintä ihan käytännössä on, millä tavalla se vaikuttaa lentoliikenteeseen. Internetistä löytyy paljon tietoa siitä, että missä GPS-häirintää nykyään esiintyy. gpsjam.org-sivusto ilmestyi jossain vaiheessa tuottamaan tämmöistä dataa. Perinteisesti ammattilentäjät on kohdanneet GPS-häirintää esimerkiksi tuolla Välimeren itäosissa. Siellä sitä on esiintynyt jo vuosia. Sitten kun Venäjä aloitti Ukrainan hyökkäyssodan 2022 keväällä, kun se oli, niin silloinhan ilmiö tavallaan niin kuin yleistyi erityisesti tuolla Mustanmeren eteläosissa. Ehkä osittain siksikin, että siellä ilmatila muuttui yhtäkkiä todella ruuhkaiseksi. Paljon Aasiaan lentävää liikennettä alkoi käyttämään niitä ilmatiloja ja sieltä saatiin paljon tietoa. Siellähän ihan todellisuudessakin on GPS-häirintää paljon. Ja nyt sitten on noussut myös tämä Itämeren alueen GPS-häirintä. Se on ihan tälleen arkihavaintonakin kyllä lisääntynyt ihan huomattavasti. En yhtään selvittänyt, että mistä gpsjam.org tietonsa kaivaa, mutta sinänsä vaikuttaa ihan uskottavalle toi data, mitä on tarjolla. Kun puhutaan GPS-häirinnästä, niin on hyvä pitää mielessä, että se pitää sisällään oikeastaan kahta teknisesti erilaista toimintaa. GPS-jamming englanninkielisenä terminä, se on sellaista puuhastelua, missä GPS-satelliittien lähettämää varsin heikkoa radiosignaalia satelliittien kyytiin yleensä ei saada bykattua mitään kauhean tehokkaita radiolähettimiä, koska sähkönsaanti satelliiteissa on aika rajoitettua. Tämän seurauksena niiden lähettämä radiosignaali on melko vaatimaton kenttävoimakkuudeltaan, kun sitä tuolla lentokoneessa vaikka vastaanotetaan, niin tämmöistä signaalia voidaan häiritä aika helposti silleen, että tuotetaan sinne GPS-satelliittien käyttämälle taajuusalueelle jotain muuta radiosignaalia, joka on aika helppokin tuottaa pienelle alueelle niin voimakkaana, että tämän GPS-satelliitin lähettämän signaalin vastaanottaminen käytännössä muuttuu mahdottomaksi. Tämä on se ilmiö, joka on ehkä se kaikkein yleisin, jota esimerkiksi tuossa Itämerellä esiintyy tai on esiintynyt nyt viime aikoina melko paljonkin. GPS-häirinnän sofistikoituneempi muoto on nimeltään GPS-spoofing, ja siinä on kyse semmoista toiminnasta, että häiritsijä lähettää hyvin paljon GPS-satelliitin signaalia, muistuttavaa signaalia, mutta joka kuitenkin pitää sisällään virheellistä tietoa, ja sen seurauksena se vastaanottava GPS-laite päätyy kuvittelemaan, että se on eri paikassa kuin missä se oikeasti on. Myös GPS-spoofingin kohteeksi on joutunut siviililentoliikennettä, ja tätä esiintyy ilmeisesti ainakin tuolla Lähi-idän alueella. Siinä missä tuo GPS-jamming on teknisesti ilmeisesti hyvinkin paljon helpompaa toteuttaa, jopa niin helppoa, että Turun Tekun radiokerho 90-luvun lopulla olisi varmaan siihen pystynyt, niin tämä GPS-spoofing on teknisesti aika paljon hienostuneempaa ja edellyttää sitä, että toimija ihan oikeasti tietää, mitä se tekee ja miten tällaiset
satelliittinavigointijärjestelmät toimii ja miten niitä voidaan myös häiritä. Siviililentoliikenteen kärsiminen GPS-häirinnästä on tosiaan päätynyt uutisiin. Brittilehti The Sun uutisoi, että kyseessä on extremely dangerous Russian jamming, ja Suomessakin on ihan päätiedotusvälineet Yle ja Hesari käsitellyt jonkun verrankin aihetta viimeisten viikkojen aikana. Tähän ehkä semmoinen snadi päivitys siitä, että miltä tämä ilmiö näyttää niin kuin lentäjän näkökulmasta, miten se vaikuttaa lentäjän arkeen. Ensinnäkin, jos ajatellaan tuommoista vaikka Airbus-merkkistä lentokonetta, joka on mulle tuttu työkalu, niin Airbusillahan pystyy aivan hyvin lentämään ilman GPS-ää lainkaan. Ei siihen tarvita GPS:ää siihen Airbusilla lentämiseen. Airbus on jopa rakentanut ekat 320-sarjan koneet käsittääkseni niin, että kaikki operaattorit ei ollut valinnut niihin varusteeksi GPS-vastaanottimia lainkaan. Tässähän on siis kyse siitä, että ennen GPS-aikakautta, ennen satelliittisuunnistuksen aikakautta, matkustajalentokoneet käytti inertialaitteita suunnistukseen. Inertialaitteille kerrottiin paikka ennen lentoa, että missä ollaan, ja sitten se inertialaitteisto mittaa kiihtyvyyksiä, derivoi ja integroi, ja lopputuloksena se pystyy kohtalaisella tarkkuudella ylläpitämään sijaintitietoa siellä lentokoneessa. Ja käytännössä kaikki matkustajalentokoneet on nykyäänkin varustettu tyypillisesti 3 tämmöisellä inertiasuunnistuslaitteella, joilla saadaan ylläpidettyä useiden tuntien ajan melko tarkkaan sen kyseisen lentsikan paikkatietoa, vaikka tämmöistä jatkuvaa, tarkkaa sijaintitietoa tarjoavaa satelliittisuunnistustietoa ei olisikaan tarjolla. Käytännössä voikin siis sanoa, että matkalentovaiheessa tapahtuva GPS-häirintä, sen vaikutukset on hyvin maltillisia. Ohjelmaan saadaan muutama virheilmoitus siitä, että on menetetty GPS-kyvykkyys, ja sama voi tulla joltain GPS-paikkatietoa käyttäviltä laitteilta tai järjestelmiltä virheilmoituksia, mutta ei se matkustajalentokone eksy, vaikka se joutuu GPS-häirinnän kohteeksi. Tämä on kuitenkin aika tuttu ilmiö. Lentäjät osaa nykyään hyvin varautua tähän tilanteeseen, GPS-häirintään sekä myöskin GPS-spoofingiin. Erilaisia menetelmiä on käytössä jo aika paljon. Mutta tämä tähän asti kerrottu pätee oikeastaan vaan siihen matkalentovaiheeseen. Lähestymisten osalta kuvio muuttuu hieman monimutkaisemmaksi, mukaan tulee vähän muitakin tekijöitä. Ensinnäkin on hyvä tietää, että lentokoneiden lähestymismenetelmät voi jakaa karkeasti 2 kategoriaan. Vanha systeemi on niin sanottu konventionaalisen radiosuunnistuksen maailma. Siinähän yleisesti ottaen on kyse semmoisesta järjestelystä, että maahan sopiviin paikkoihin, lentokentille tai niiden ympäristöön on asennettu kiinteitä radiomajakoita, radiolähettimiä antenneineen, jotka lähettää erilaisia radiosignaaleita, joiden vastaanottamiseen tarkoitettuja laitteita on lentokoneissa. Puhutaan konventionaalisesta radiosuunnistuksesta, NDP-majakoita, VOR-majakoita, ILS-lähestymislaitteita ja niin edelleen. Moderni versio on satelliittisuunnistukseen perustuva järjestelmä, missä ilman maalaitteita täysin satelliittisuunnistukseen nojaten voidaan tehdä erilaisia lähestymismenetelmiä. No nyt sitten, jos jollain alueella on tosi voimakasta GPS-häirintää, niin näiden jälkimmäisten lentäminen muuttuu mahdottomaksi. Ja ilmeisesti mun käsityksen mukaan myös Tartossa tilanne on nyt tällä hetkellä sellainen, että sinne on julkaistu ainoastaan sellaisia lähestymismenetelmiä, jotka vähintään jossain kohtaa sitä menetelmää edellyttää satelliittisuunnistusta,
Ja jos alueella on voimakasta GPS-häirintää, niin se ei olekaan mahdollista. Ihan safety-näkökulmasta mietittynä nämä GPS-häirintään liittyvät ilmiöt ja seuraukset osataan nykyään aika hyvin kyllä tunnistaa. Ja niinpä ehkä sanoisin, että esimerkiksi The Sun-lehden käyttämät ilmaukset on snadisti ylimitoitettuja, mutta kyllä tällä asialla on tavallaan ehkä semmoinen vakava puolensa. Aika moni maa on lähtenyt aktiivisesti purkamaan konventionaalisten radiosuunnistuslaitteiden verkostoa. Näin on ilmeisesti tehty myös Virossa, ja myös Suomesta löytyy liuta lentokenttiä, joille alkulähestymismenetelmät edellyttää kaikki satelliittisuunnistusta, joten myös Suomessa on sellaisia lentokenttiä, jotka voisivat olla samalla tavalla alttiita GPS-häirinnälle. Ja käsittääkseni ainakin jossain vaiheessa esimerkiksi Savonlinnaan liikennöivä operaattori joutui joitakin lentoja perumaan nimenomaan GPS-häirinnän takia. Tehokas työkaluhan GPS-häirinnästä kärsimisen vähentämiseksi olisi se, että valtiot ylläpitäisi edelleen konventionaalisten radiosuunnistuslaitteiden verkostoa. Suomestakaan ei ole onneksi kaikkea vielä purettu pois, ja toivottavasti asia osalta tehdään aina tarkkaa harkintaa. Tämmöinen video GPS-häirinnästä toivottavasti avasi asiaa lentäjän näkökulmasta. Kiva, kun katsoit videon. Moi!